Oomi aurinkovoimala on kannattava ja vastuullinen valinta yrityksille ja julkiselle sektorille. Oomin asiakkaana voit luottaa siihen, että aurinkovoimalasi toteuttavat kokeneet alan ammattilaiset. Vihreäsaaren 5 megawatin aurinkovoima on rakennettu Tekosaarelle, jossa sijaitsee Oulun öljy- ja kemikaalisatama. Aurinkovoimala on rakennettu sellaiselle maa-alueelle, joka ei sovellu muuhun rakentamiseen. Aurinkovoimalan ensimmäinen vaihe on käyttöön otettu vuonna 2022 ja se tuottaa lähes 5000 megawattituntia puhdasta energiaa. Paneeleita kohteessa on lähes 10 000 kappaletta ja peräkkäin laitettaessa siitä tulisi lähes 22 kilometriä ja korkeutta noin 3,5 metriä. Vihreäsaareen tullaan rakentamaan lisää aurinkovoimaa vuoden 2023 aikana, jonka jälkeen aurinkopuiston kokonaisteho on lähes 10 megawattia. Oomin PPA-palvelusopimusmalli on vaivaton ja turvallinen hankintamalli, joka ei sido omaa pääomaa. Asiakas saa aurinkovoimalan käyttöön ilman omistamisen vaivaa. Palvelusopimusmallissa asiakas sitoutuu ostamaan tuotetun aurinkosähkön sovittuun hintaan, joka on aina edullisempaa kuin verkosta ostettu. Oomi omistaa voimalan ja vastaa sen toiminnasta sekä ylläpidosta. Samalla yritys pienentää hiilijalanjälkeään ja säästää energiakustannuksissa.